Ja tervetuloa Maximus 85 seuraa. Ollaan Kissin porukoissa, Advance Strongholdi. Mitä siitä enempää sanomaan, te tiedätte homma lähtee. Vastustaja katota Viban. Yritin katoin sinnekin, mutta he sai sitten Famen kaveria sinne. Niin päästy nyt sille puolelle, mutta Teamspeak ei ole tällä kertaa. Koitetaan mennä ilma. Taas. Pärjätään. Ollaan oltu tässä Kissin porukossa ennenkin tällä, että heiltä ei tuu sitä Teamspeakia. Joten se menee nyt sit vähän ihmettelyksi ja odotteluksi, mitä tapahtuu. Sprite. Eli näyttää vähän heveä siirtyvän. Siirtyvän isoille numeroille. Heillä on sitten taas Wizardi enemmän täällä. Speed Demoni tuossa lineupissa ilmoitti, että hän haluaa 1-1-3 Priva-viestissä. Niin en tiedä, kai siinä on joku hänen ajatus tai kenties haluaa testata ne 1-1-3 vastaan muut. Hyvin itse siellä kulmalle mennä. Siellä on, no itse asiassa Heve jo näkynyt toisella puolella. Ajattelin pommitusta mahdollista tulevan, niin näin se tuli, että ajattelin. En tiedä, ei olisi varmaan saanut. Sinne päti perseelle. Jaksaa niinku napostelee vielä toista. Voin mä toisenkin täräyttää vielä. Tervetuloa eka ensimmäinen ja sitten toi terve meno toinen. Pätti sai kyllä sen tiedon, että hevit on kääntymässä takaisin. Näköjään hevejä halutaan puskevan. Okei. Pätti taisi tuossa nyt vähän katsella taaksepäin. Okei, siellä on Chapman, niin sen mä kyllä tunnen. Muutenkin. Mitäs nyt pingauks, kun näyttää keskitietä. Sitten myös tonne. Jos meikäläinen ottaa tästä. Sillä lailla, että no mä voin vähän jeesat teitä tuon verran tosta. Täsin pätil se kolmaskin töötti. Toi kaveri on nyt aika yksinäinen. Tää oli ehkä väärä muuvi. Tänne, ettei ne pääsis ihan heti ja koko ajan paukuttamaan. Saisin vielä. Sain vielä yhden kuulon lisää. Toi ihminen meikäläinen saa. No sain mä vielä yhden kuulon sen. 3099. Mutta jotenkin tässä splittauksessa meni. Se on sekin. En tiedä olisiko toiminut. Hevit olisi jatkanut täällä. Ehkä yksi hevi uutettu tänne valottaa. Ja kun ne medikat tuli, mun mielestä medikat tuli ennen kuin se, että hevit valotti nuo. Joku medikka varmaan tästä valotti. Ja medikat tuolta ja takaisin. Tai tuolta ja taakse. No, ensimmäinen peli. Ja
tollain, jos tuosta laskeski tollain niin kuin silmämääräisesti. Heittäisin, että etu on Viibanin puolella. Mutta koittaa pärjätä. Katsotaan mitä saada aikaiseksi. Sieltä ensimmäinen peli Viibanille. Steppesi. 1-0 tai 0-1 tässä tapauksessa, koska jos me ollaan kotijoukkueen, niin silloin me ollaan se ensimmäinen lukema. Sprite. No sieltä teki Bilspilli. Teki toppitulokset. Tää on kyllä vähän huono. Heavy. Alright. Jaha. Sama juttu kuin viimeksi, eli Kissi sai omista pelaajista täyteen. Eli tää oli tämmönen lyhkäinen visit tällä kertaa. Ei ollut nyt eka kerta, mutta mehän ymmärretään, omiin klaanipelaajiin tulee, niin ilman muuta näin. Ei mitään. Tää oli tämmönen lyhkäinen versio. Oli Maximus 85, toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas. Moi moi. Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.